Tämä se uusi koulu taitaa olla. Ihan upeeta. Kiva. Mitä sä oikein katot? Onko mulla kukaan? No, uutta oppilasta tuolla. Niin. Että aika tylsän näköinen. No, niin. Niin onkin näköjään. No niin. Voisikohan tosta jostain, mikä nyt on jonkaan, sudesta ja näädestä saada kaverin. Vois koklata. Niin. Mä ajattelin, että voitaisko olla kavereita, kun mä olen ihan uusi täällä. No. Okei. Hyvä. Voisitko sä esitellä vähän tätä koulua? Okei. Onnea. Okei. Viedään ekana nää laukut. Joo. Joo. Minne nämä laukut laitetaan? Lokeroihin. Kattoon. Lokeroihin. Mun entisessä koulussa ei ole ollut mitään lokeroita. Tässä on 2 valittavana. Mä laitan pinkkiä, koska mun väri on pinkki. Noin, laita sekin johonkin. Tää on kyllä vain 1 tänään. Noin. No niin. Pitää mennä takaisin ulos, koska niin ärsyttävää. Miksi? Ai niin joo. Pitää odotella ulkona ennen kuin kellot soi. Niin. Mennään tänne. Ei ole katouksessa. Okei. No niin. Odotellaan, että kellot soi. Niin ärsyttävää. Mielestä tunnit on kivoja. Eikä mitenkään niin kuin huonoja tai sillä. Veitte näköjään laukut jo. Joo. Kuka sä oot? Sara. Kiva tutustua. Kellot soi ehkä ihan kohta. Tin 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 tin. Kellot soi, pitää mennä sisälle. Mennään. No niin, kaikki oppilaat. Tänään tunti alkoi siis hyvin hienosti. Meillä on tullut tänään uusi oppilas. Miranda. Tulepas tänne näin eteen. Niin. Upsis. Juu. Siis tämä on tässä Miranda. Hän on uusi täällä. Mene Miranda vain omalle paikalle tänne. Miksi mun piti tänne eteen? No, esittelemään itsesi vain. Minä kyllä esittelin jo sinut. Ja. No niin. Aloitetaan tunti katsomalla LPS-video. Odotapas, minä laitan sen. No niin. Noin. Katsoimme jo LPS-videon. Sitten meillä oli tänään erikoispäivä,
Koska meillä oli vain 1 tunti tänään. En tiedä miksi, koska... No, kuitenkin... Tänään oli niin erikoispäivä tosiaan. Niin. Et pääsit nyt koulusta. Ei. Hei kaikki sitten. Voi ei. Mun meijit jäi luokkaan. Mitä hakee ne? Joo, se on vähän tollanen. Miten se tykkää koko ajan niin paljon meikistä? No, se on vaan sellainen tyyppi. Joo, mun tää ehkä lähtee jo kotiin. Moikka! Moikka! Mä otan mun laukun täältä. Noniin. Mä lähtisin ehkä jo kotiin. Miksi sä nyt lähdet kotiin? No, yhden jutun takia. No, moikka! Moikka, moi.